No niin, tervetuloa. Ja tänään meillä on teema yhteiskunta vielä ja puhutaan paloasemasta ja lähdetään liikkeelle sanoista. Mitä sä Ina näet tässä kuvassa? Kuvassa näen on ensimmäisessä kuvassa on mikä nimi tukki? Onko oikein sana? Tulitikku. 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 Toisessa kuvassa on tulipalo ja kaksi pelastajaa. Kolmannessa kuvassa ehkä puut. Mikä verbi? Palu. En muista verbi. Tossa. Kyllä. Se palaa. Tai, mutta jos sä tarkoitat sitä, että siellä on ensin niin kuin tulipalo tai nuotio esimerkiksi takassa, ja sitten kun se vähän menee pois, niin sitten tämä voi olla myös hiillos. Tarkoititko sä sitä? Ei, ehkä parempi sopi verbi palaa. Okei, joo. Eli puut palaavat. Joo, kyllä, puut palaa siinä, mutta tuossa se, sitten me voidaan puhua, että se tulipalo vähän hiipuu, eli se vähän niin kuin loppuu. Niin sitten, mitä sitten tulee, kun nämä kaikki menee pois ja on vain vähän punaista? Myös sana. Joo. Ensin se on hiillos ja sitten tulee ehkä tuhkaa. Sitten kun se on ihan harmaa, se on tuhkaa. Joo. Ja neljännessä kuvassa talo palaa. Joo. Ja ehkä pelastajat eivät ehtineet. Näyttää pahalta, että mä en ole nyt ihan varma, en ole ihan 100% varma, onko tämä minun kuva, koska meidän naapurin talo paloi viime talvena. Ja voi olla, että se oli juuri sama, se oli vähän samannäköinen, mutta en ole ihan varma, onko tämä minun kuva siitä, mutta silloin onneksi palomiehet ehtivät ennen kuin sitten se tulipalo levisi toisiin taloihin. Mm-hmm. Naapurin talo paloi kokonaan, mutta onneksi siellä ei ollut ihminen. Ei ollut ihmisiä sisällä vaan. Joo, hyvä. Tuleeko mieleen vielä jotain muita sanoja tältä sivulta? Mä haluaisin kysyä hiipu-verbistä. Eli tarkoittaako tämä verbi, että tulipalo menee pois? Joo, joo. Uh-huh. Kyllä, eli se niin kuin vähän ja sitten tuli loppuu. Kyllä, joo. Ja täällä on kaksi sanaa. Ennen kuin mä vaihdan sivua, niin haluatko Pinar lisätä vielä jonkun sanan tähän lisää? Onko tässä joku, haluatko lisätä tai kysyä? Joo, ei ole. Ei. Joo. Kuulitko? Joo, kuulen kyllä. Yeah. Okei, joo. Sano vaan sitten stopissa, haluat lisätä. Tässä on kaksi sanaa, syttyä ja sytyttää. Mä haluaisin kysyä, tiedättekö Pinar tai Ina, mikä ero niillä on? Voitte tehdä oman lauseen, niin sitten mä tiedän, että ymmärsitkö oikein. Esimerkiksi ihminen syttyi tulipalo. Sytytti. Ahaa. Sytytti. Ensimmäinen verbi tulipalo syttyi. Itse, kyllä, joo. Kyllä, joo, eli
tai en tiedä, voiko se syttyä itse, mutta jos me emme tiedä, miksi tämä tulipalo syttyy, niin sitten me emme tiedä, että oliko joku ihminen, joka sytytti tulitikun ja sitten sytytti sen tulipalon. Sellainen tulipalo on tuhopoltto. Joku haluaa polttaa talon. Se on kriminaaliasia, se on rikos, se on tuhopoltto, mutta joskus tulipalo voi olla joku sähköongelma, sähköprobleema tai joku muu, niin sitten se tulipalo voi syttyä itse. Tämä on joskus vaikea muistaa, jos on kaksi verbiä, jotka on ihan samanlaisia, mutta normaalisti jos on ua, yö, niin ne on näitä itse-verbejä. Ja sitten jos siellä on tällainen taa, tää, tta, ttä, niin siellä on tavallisesti ihminen ja sitten se toinen. Siinä on niinku kaksi osapuolta. Ihminen sytyttää tulipalon. Joo, okei. Hyvä. No sitten mennään eteenpäin, vaihdetaan sivua ja katsotaan, me saan vielä tämän vaihtumaan tämän sivun. Täällä on vähän lisää vielä sanoja. Mitä sanoja näet tässä? Jos ihminen haluaa tehdä luoda uuden nootin, siis voimme sanoa, ihminen sammuttaa tulipaloa. Tai nootia. Joo, ja tässä tapauksessa palomies, mä laitan sen vaikka tuohon noin, palomies sammuttaa tulipalon tai sitten ihminen sammuttaa nuotion. Joo. Mitä sitten jos, mikä tämä on? Sano. Jos tiedät, niin Joo. Kyllä, just näin. Kynttilä sammuu. Kynttilä sammuu, eli se sammuu itse. Voi olla, että myös siinä, mikäs tää on? Mitä teet? En muista. Puhaltaa. Mä puhallan ja sitten kynttilä sammuu, mutta se voi myös sammua itse. Eli ihminen... Ihminen sammuttaa kynttilän tai sitten, niin kuin Pinar sanoi, kynttilä sammuu itse. Joo, entäs tämä, mikä tämä on? Mitä se tekee? Lampo. Joo. Ja se hiipui. Voi joskus myöskin hiipua, mutta normaalisti vain tuli hiipua. Mutta jos se on sellainen energian säästölamppu, niin sitten se voi silleen tosi hitaasti loppua, niin sitten se voi myös hiipua, mutta kyllä mä sanoisin, että lamppu sammuu. Lamppu sammuu, tai sitten sinä sammutat valot. Lamppu sammuu itse, tai sitten mä sammutan valot. No, tässä on yksi mies. Miksi hän on tässä? Miksi mulla on kuva tällaisesta miehestä? Hänellä on ehkä vähän alkoholia tuossa pullossa. Ehkä hän on humalassa? Joo, hän oli varmaan humalassa, mutta mitä sitten tapahtui? Hän sammunut. Joo, hän on sammunut. Eli hän on sammunut tai hän sammui. Eli
No, nyt siellä on yksi ekstra A. Hän on sammunut tai hän sammui. Hyvä. Mitä se tarkoittaa, että hän on sammunut? No, se tarkoittaa sitä, että hän niin kuin nukkuu, mutta spesiaali nukkuu. Hän joi liian paljon alkoholia ja sitten hän sammui. Puhekielessä sanomme näin. Eli lamppu sammuu, kynttilä sammuu, tulipalo normaalisti tarvitsemme palomiehen. Palomies sammuttaa aktiivisesti sen. Joskus tulipalo myös itse sammuu. Ja sitten kun mies juo liian paljon alkoholia, hän lopulta sammuu. Eli sama sana on vähän eri idea. Hän nukkuu, mutta koska hän joi liian paljon alkoholia. Tervetuloa Thi mukaan. Katsotaan saaks. Thillä ei ole vielä ääniä nytten vielä kysykään sinulta sitten. Eli tässä oli muutama sana. Otetaan vielä lisää. No sitten täällä oli kysyjä kysyi, että mikä ero on kiinni, suljettu. Ja sitten mä lisäsin tänne vielä ton sanan sulkea ja pelastaa. Niin voisitteko selittää, mitä nämä sanat tarkoittaa? Tiedätkö, mikä on? Esimerkiksi ensimmäisessä kuvassa kaksi palomiestä pelastivat ehkä, en näe, ehkä ihmiset. Ihmisiä. He ovat pelastamassa siinä ihmisiä. Joo. Tai nyt kun tuossa on tuo numero, niin mä en laita tuota vat, vaan mä laitan tähän kaksi palomiestä pelastaa ihmisiä. Joo, kyllä. Kun on hätätilanne ja on tulipalo talossa, niin mitä täytyy normaalisti tehdä, ovi ja ikkuna? Mitä täytyy tehdä, jos on tulipalo ja esimerkiksi mä näen, että toisessa huoneessa on tulipalo, niin mitä mun täytyy tehdä, että se tulipalo ei mene toiseen huoneeseen ja toiseen taloon? Kun laitamme kiinni ovet ja ikkunat, ehkä. Kyllä. Laitamme ovet ja ikkunat kiinni. Laitamme ovet ja ikkunat kiinni, kun on tulipalo, että se tulipalo ei leviä. Emme halua, että se leviää. Totta kai, jos siellä on ihminen, niin sitten ihminen täytyy ensin ottaa pois. Mutta millainen tämä ovi ja ikkuna on? Vanha. On tosi vanha. Mm. Onko se auki? Suljettu. Kyllä. Ikkuna ja ovi on suljettu. Mikä muu voi olla suljettu? Jos kauppa, voiko se olla? Joo, koulu. Koulu on suljettu, kauppa on suljettu. Mitä se tarkoittaa? Voimmeko me mennä sisään? Emme voi. Emme voi mennä. Entä onko se sitten sama asia kuin kiinni? Täällä on sana. Joo. Se on, idea on aika sama. Kiinni. Kauppa on kiinni, ovi on kiinni. Mutta tiedätkö tai osaatko selittää, että siinä on ihan pieni ero, jos joku on kiinni tai jos joku on suljettu. Tiedätkö, mikä ero näillä kahdella sanalla on? Kiinni ja suljettu. Minä en tiedä. Ne on melkein sama asia. Mutta tuossa suljettu sanassa, niin se on vähän enemmän aktiivinen. Eli se on, onko sulle verbi sulkea tuttu? Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Mä suljen oven. Mm.
mä suljen oven, tai sitten mä voin sanoa, että mä laitan oven kiinni. Niin toi suljettu siellä sisällä on sellainen pieni ekstra idea, että joku ihminen aktiivisesti hän sulki sen oven. Siellä oli joku, joka sulki sen ehkä vähän aikaa sitten. Toi kiinni on neutraali. Eli se on vain kiinni. Mutta suljettu, esimerkiksi Iina sulki oven vähän aikaa sitten. Joo. Mitä ajattelette? Onko kiinni suljettu ja sulkea? Onko ok? Kuka pelastaa? Pelastajat tai palomiehet. Niin, joo. Tässä kuvassa palomiehet pelastaa ehkä ihmisiä. Toivottavasti ihmiset pelastuvat. Nämä miehet pelastavat ja sitten ihmiset, jotka sieltä tulevat talosta ulos, niin he pelastuvat. Eli sekin on vielä toinen verbi, mä kirjoitan senkin. Pelastua, taas ua, itse. Pelasta tarkoittaa, että joku ihminen hoitaa toisen ihmisen. Joo. Eli nämä palomiehet pelastavat niitä toisia ihmisiä tuolta talosta ulos. No niin, sitten tässä on vielä muutama sana. Ja nyt tämä näiden kuvien idea vain, jos tunnet näitä nimiä. Mitä nämä ovat tässä? Tässä on kolme kuvaa ja täällä on esimerkiksi tällainen, mistä vesi tulee, ja sitten tässä on tällainen kone, joka nostaa palomiehen ylös, mikä se on. Ja sitten täällä näkyy harmaita, ne ei ole pilviä, mutta tällaista näkyy. Ja sitten täällä on tämä paikka, missä palomies on työssä, ja sitten tämä heidän auto. Niin mitä nämä on? Antakaa mulle. No esimerkiksi nosturi, se on korkea laite, jonka avulla pelastajat voivat pelastaa ihmisiä. Joo, joo. Jos esimerkiksi tuli talo kerrostalossa. Joo, joo, kyllä. Tulipalo on niin kuin jossain korkeassa paikassa. Kyllä, joo. Ja lisää, mitä vielä? En tiedä, mitä tarkoittaa letku. Se on tämä. Letku. Eli mikä on, selittäkää mulle, mikä on letku. Mitä letkulla tehdään? Letku, se on, no, ei ole laite. Mutta se jotain, jonka avulla pelastajat saavat vettä. Joo, mitäs ne pelastajat niinku tekee, kun siellä on se pitkä letku ja sitten sieltä tulee niinku sitä vettä, niin mitä ne teki? Laitavat jokun puolen. Joo, eli ne niin kuin sammuttaa sitä tulipaloa ja voi sanoa vielä vaikka, että vedellä. Sitä vettä tarvitaan tosi, tosi paljon sinne, että jos on iso tulipalo, niin sitten vettä menee sinne tosi paljon. No nyt mä kysyn Pinar sulta, niin tiedätkö, mikä tämä palo, miesten työpaikka on ja minkä nimisellä autolla he ajavat, tiedätkö? Nyt mikrofoni on kiinni. Ja, nyt. En tiedä, se on auton nimi. Paloauto vai? Se on paloauto. Joo, se on paloauto. Joo. Ja
Entäs palomiehen työpaikka? Tiedätkö mikä sen nimi? Onko paloasema? Paloasema. Kyllä, se on paloasema, kyllä. Eli meillä on tässä aika lähellä, mun kodin lähellä on paloasema ja tosi esimerkiksi tänään paloautot ajoivat tästä nopeasti ohi. Mm-hmm. Ja sitten kuuluu sellainen hälytysääni, palosireeni. Oletko sä, Pinara, kuullut? Onko sun kodin lähellä joskus? Kotilähelle ei ole, mutta joskus ajan autolle ja se on aikana, minä nehnyt yleensä Joo, toisen tieltä tai minun samaa tieltä, mikä se on takana, minä nehnyt ja joskus sireeni. Kuuluu sireenin ääni. Joo. Kyllä, ei paljon, mutta... Joo, onneksi ei joka päivä. Kyllä, vain mikä se on, valot näkyy, mutta sireeni ei paljon kuulin. Joo. Mm. Joo, voi sanoa, että valot välkkyy. Joo. Eli klik, näkyy se valo kyllä. Siellä. Niin, joo. Hyvä, okei. Voi olla, että on monta sellaista sanaa. Entäs thi, haluatko vielä lisätä jonkun sanan meille? Palohälytys. Joo, palohälytys kyllä. Eli sitten kun tulee palohälytys, niin sitten auto lähtee. Joo. Ainakin Twitterissä on aika hyvä sellainen seuranta, että siellä jos katsoo olikohan se palohälytys tai paloasema, niin siellä he informoivat heti, jos jossakin päin kaupunkia on palohälytys, niin sitten tiedät, missä voit ajaa esimerkiksi autolla. Tiedätkö, mitä tämä harmaa täällä taivaalla on? Kun on tulipalo, niin tulee paljon tällaista mustaa. Joo, se on sammutus. Joo, no tuossa toi vesi, joka tulee siellä, niin se on kyllä sammutus. Mitä tapahtuu, palomies tekee ja sitten se tapahtuma on sammutus. Mutta nämä, mitkä on vähän niin kuin pilvet, tiedätkö mitä ne on? Savu. Savu. Joo, se on savu. Tulee paljon mustaa savua ja se voi olla, että se haisee pahalle. Esimerkiksi silloin, kun tässä mun naapurin talo paloi, niin 4 aamulla yöllä palomies koputti oveen ja kysyi, että onko paljon savua sisällä. Ja sitten me haistoimme ja joo, oli vähän savua, mutta ei ollut tosi paljon. Ja he sanoivat, että jos tulee tosi paljon, he evakuoivat meidät. Evakuoida, eli he vievät joku paikka, mutta onneksi se tulipalo, sitten he sammuttivat sen aika nopeasti. Mutta talo paloi kokonaan. Hyvä, sitten meillä on vähän tehtäviä ja nyt tässä on 3, teitä on 3, valitse yksi. Yksi näistä, mitä sä sanot. Numero 1, sä katsot aamuyöllä, että tulipalo on tuolla. Sä soitat 112. Mitä puhut? Numero 2, palomies koputtaa sinun oveen ja sanoo, että nyt on tulipalo talossa. Ja sitten numero 3, sä menet töihin ja kerrot, että tulipalo oli naapurissa, tai sitten 4 pelkäät, tuossa pitäisi olla tulipaloa eikä tulopaloa. Mitä sä puhut, jos sä haluat sanoa, että sä pelkäät tulipaloa, ja sitten vielä nyt sä annat ohjeet toiselle ihmiselle, mitä täytyy tehdä, jos on tulipalo. Niin... voit valita, mikä numero, mistä sä haluat puhua. Ja
mä luulen, että Iina on nopea, joka sä keksit, minkä sä valitset näistä. Esimerkiksi ensimmäinen kohde. Huomasin, että on tulipalo ja soitan 112. Okei, 112. Moi, mä haluaisin ilmoittaa tulipalosta. Huomasin mun kodin lähellä tulipalo metsässä. Mun osoite joku katu. Ja tulipalo ei ole tosi iso, mutta en osaa sammuttaa itse. Joo, ja se voi levitä. Se voi levitä sieltä. Kyllä, ja lähellä on paljon omakotitaloja. Mm. Siis tulika nopeasti. Tulkaa nopeasti. Joo, kyllä. Ja varmasti paloasemalla tapahtuu reaktio nopeasti ja he tulevat pelastamaan. Ja ihan selkeä viesti. Eli haluaisin ilmoittaa tulipalosta, ja tuossa varmasti on tärkeää juuri se, että sä yrität kertoa sen mahdollisimman tarkasti, missä se on. Luultavasti he sanoo sulle, että odota puhelimen kanssa siellä, niin älä sammuta puhelinta, vaan odota, että me seuraamme sitä tilannetta. Kyllä tulipalo, jos se on metsässä, niin aina täytyy soittaa palo asemalle, eikä vain yrittää itse sammuttaa, se voi olla vaarallistakin. No joo. Ehkä he kysyvät minulta, kuinka kauan mun kodilta tämä tulipalo, ja voi olla. Mä voin sanoa ehkä, en tiedä, 300 metriä. Joo, 300 metriä lähimpään taloon esimerkiksi. Joo, kyllä, hyvä. Entäs Thi, löysitkö sä jo, mistä sä haluat puhua? Joo, numero 4. Okei, sä pelkäät tulipaloa. Ole hyvä, mitä sanot? Jos minä menen ulos, minä aina sulje valot ja mikro ja oven. Minä tarkistan keittiö huolisesti ja myös minä vaihtaa uuden kenu tai uuden helo, jos minä huomaan se on huono. Jos se on huonossa kunnossa. Onko sulla palovarotin tai palohälytin kotona? Joo, minulla on. Joo. Ja myös minä ei pitää sytytin lähellä oven. Sytytin, tarkoitatko joku kynttilä tai? Joo, se on pieni lätikossa, paljon okse. Mikä se on? Onko se niin kuin, onko se semmoinen niin kuin palosammutin vai sytkäri vai tulitikku? Tulitikku. Joo, en tykkää pitää sytytintä tai tulitikkuja lähellä ovea. Joo. Muuten onko sulla sellainen sammutus, sellainen laite tai sitten peitto? Joo, minulla on. Joo, peitto. Ja myös palohälytys. Mm.
aina tarkistaa, se on toimii tai ei. Joo, siinä on uudet patterit aina. Joo. Joo. Sammutin on sellainen punainen pullo, voi olla oven lähellä tai jos on takka, niin sen lähellä. Sammutuspeitto voi olla ja sitten toi palovarotin. Hyvä. Joo. Joo, ja on hyvä ihan kaikille varmasti sulkea tai sammuttaa valot. Mä ehkä mieluummin mä sammutan valot ja sitten mä suljen mikron ja oven tai sitten mä laitan oven kiinni. Palomies koputtaa sinun oven. Joo. Ja sanoo, että talossa se on tulipalo. Kyllä minun talossa nyt on tulipalo. Mm. Ehkä kysy miksi. Sitten vastaan. Ja eilen illalla minä tein silittisrautalla. Aha. Rauta, onko rauta illalla? Ja silitysrauha jätettiin päälle. Ja unohtin vete-pistokkeen. Joo. Joo, ehkä selitys se on. Pistokkeen pois seinästä. Joo. Seinästä, joo. Ja nyt on syttynyt tulipalo. Joo. Okei, ja sitten selvisi myös syy, mistä se on tullut. Sähkölaitteet voi olla monta kertaa semmoinen iso vaaratekijä, että aina täytyy tarkistaa monta kertaa. Joo, hyvä. Kiitos. Ja sitten mulla on täällä vielä kaksi sivua, ja täällä on kahdenlaisia tehtäviä. Jos sulla on joku tarina, mä luulen, että Iina voitaisiin aloittaa, niin jos sulla on joku tarina tulipalosta tai jos sä haluat kertoa, että miten sä pelkäät tulipaloa tai sitten ihan vaan yleensä, mitä sä ajattelet tulesta. Tai sitten seuraavalla sivulla on mielipide. Palomiehen ammatti, millainen ammatti se on, millainen on paloturvallisuus Suomessa ja kotimaassa. Ja sitten millainen on hyvä palomies. Ja sitten tuosta, mitä Hi kertoi tuosta palovarottimesta, että hänellä on ja mullakin on. Niin haluatko Iina kertoa mielipiteen vai jonkunlaisen tarinan? Ehkä parempi mielipite. Esimerkiksi palomiehen ammatti on tosiaan. Joo. Joo, olen samaa mieltä. Se on tosi raskas ammatti, koska jokainen palomies melkein joka päivä ottaa riskiä. Voisinko sanoa? Joo, voit sanoa. Ja hänellä on ehkä oma perhe ja oma lapsi, ja joskus tapahtuisi surullisia tilanneita. Ja pitää ehkä hyvä palomies minusta, jos hänellä on iso kokemus, työkokemus. Mutta jos nuori palomies pitää olla niin, että joku joku pelastaja, jolla on isompi kokemus, auttaa häntä ja seurata joka minuutti. Joo, niin kuin varmistaa se, että hän toimii oikealla tavalla.
Joo, palomiehiä kai, jos mä olen oikein ymmärtänyt, niin Kuopiossa ja Helsingissä koulutetaan palomiehiä ja melkein kaikki, jotka käyvät koulun, heidät rekrytoidaan niin kuin heti siellä, että he saavat tosi systemaattisen koulutuksen siihen. Ja mä en tiedä, onko siellä tällainen mentorisysteemi, mutta luulisin, että on. Tiedätkö, Iina, minkälainen työrytmi palomiehellä on? En tiedä, ehkä joku työvuoro on heillä. En ole varma. Joo, siellä täytyy olla myös yöllä ihmisiä töissä, että siellä on vuorot, mutta mäkään en nyt muista sitä, mutta heillä oli jotenkin sillä tavalla, että heillä on tosi pitkä viikonloppu, että heillä on niin kuin pitkät päivät, mutta olikohan se 4 päivää ja sitten voi olla 4 päivää vapaata tai joku tällainen, että he tekevät tosi pitkiä työvuoroja, he nukkuu myöskin siellä työpaikalla. Ja joskus, jos on tosi iso tulipalo, pelastajat hengittävät haitallisia aineita. Joo. Ja se on myös vaarallista. Jopa myrkyllisiä. Myrkyllisiä, kyllä. Mm. Kyllä, joo. Joo, ja se on aika riski, ja sitten tietysti siinä voi joutua kohtaamaan paljon kuolleita ihmisiä, koska he pelastavat heitä sieltä taloista, ja aina on, se on varmasti niin kuin mentaalisesti, henkisesti tosi raskas työ. Eli siinä täytyy olla niin kuin henkisesti tosi vahva, ja myös fyysisesti heidän normaalisti on urheilutaustaa. Heillä. Joo. Hyvä, kiitoksia. No sit Thiin vuoro, Thii, mitä sä ajattelet, haluatko sä puhua mielipide vai tarina? Joo, minä haluan kertoa mielipide. Joo. Minä luulen palomiehet pitäisi olla vahva ja terve, koska Savo tekee keuhot ja paha. Ja myös semmoinen tuju voi olla hyvä, jos se on harrastustyö ja jos se on ammatillinen. Joo, ja tarkoitatko vapaapalokuntaa? Joo, se on. Se pitäisi olla ammatillisesti. Joo, vapaa-lokunta. Ja myös pitäisi tukea tiimityö. Kyllä. Se on sellainen työ, että varmasti. Joo. Aina tarvitaan. Aina aktiivisesti. Ja paljon motivaatioita. Joo. Mitä sä ajattelet, kun sä sanoit tuosta, että savu tekee keuhkoille pahaa, niin minkälaisia suojavarusteita tarvitaan? Turvavaatteet. Ja onko se turvahattu? Kypärä varmaan. Joo. Ja sitten mikä suojaa hengitystä? Se on happi. Happi, joo. Happi näitte.
Joo, se varmaan niin kuin happilaite on sellainen, että se todella antaa sitä happea, jos on oikein paha paikka. Ja sitten se hengityssuojain on vähän sama kuin nyt koronan aikana meillä on maski, niin se on vähän ehkä vahvempi hengityssuojain. Mutta sitten happilaite on sellainen, että sä todella hengität siinä, sä menet sinne savun sisälle ja siellä ei ole happea, niin sitten sä tarvitset ekstra happea siellä. Joo. Joo. Kyllä, ja varmasti täytyy olla kaikki vaatteet sellaisia paloturvallisia, että en tiedä minkälaiset vaatteet ne ovat. En ole itse kokeillut fyysisesti, mutta varmasti täytyy olla suojavaatteet ihan kaikki. Hyvä. Haluatko lisätä vielä jotain? Ei, kiitos. Selvä, kiitoksia. Sitten vielä Pinarille viimeinen kysymys, niin haluatko sanoa mielipiteen vai haluatko kertoa? Ehkä minäkin toinen asia. Toinen sivu, joo. Ehkä okay. Parempi. Ei joo. Paljon tehdä, mutta onko valitsen B, äsken kaverit, onko C:lle puhu, eikö niin hyvä palomies? Joo, millainen on hyvä palomies sinun mielestä? Se on ihan hyvä. Minä valitsen B, ehkä B parempi, ehkä vähän puhun ja tiedän. Suomessa ja kotimaassa. Joo. Kyllä. Mikä on Suomessa, työturvallisuus ei paljon tiedämme Suomessa. Ehkä nopeasti tulevat ehkä pieni maa. Ja sitten jos palo on ja paljon Suomessa on, mikä on Merje Järvi, ehkä nopeasti auttavat heti palosta ja pois savuja, mikä sammuttaa. Mutta minun kotimaassa Tenekesellä ja Turkissa on paljon mikä se on? Tulipaloja. Paloja kyllä. Joo. Ja sitten samaan aikana paljon kaupungissa paloja. Se on aikana tosi vaikea auttaa heti. Ja ei ole paljon riitä helikopteri. Ja sitten nopeasti kesä aikana ja paljon kuuma. Sitten nopeasti palaa kaikki metsä. Jos on esimerkiksi riitä, se on helikopteri ja se on esimerkiksi ehkä nopeasti metsä ja palaa ja ehkä elee vielä, mikä se on, puita. Mutta nyt kaikkia kuoli ja tosi huono näky. Joo. Eli puut ovat palaneet ja se näyttää tosi huonolta. Kyllä. Joo. Joo, se on varmaan ihan totta, että koska täällä on helppo saada vettä, niin kyllä. Voi olla, että se auttaa myös. Kyllä, ja vesisysteemi. Kyllä. Ehkä Suomessa ehkä parempi systeemi ja nopeasti tulee ja sitten auttaa nopeasti, koska teillä on paljon järviä ja meriä. Vähän ihmisiä ja paljon vettä. Joo, kyllä. Joo. Hyvä. Hienosti sanoit ja puhuit. Ja jos nyt tästä teemasta vielä haluaisitteko kysyä jotakin, eli nyt puhuttiin vähän paloasema-teemasta ja meiltä toivottiin, että me
puhutaan sanoista ainakin kiinni ja sitten sammuttaa ja sitten sulkea ja suljettu. Niin jos kerrataan vielä tässä lopuksi, niin kertokaa mulle, mitä nämä 4 sanaa tarkoittaa tässä valoasema yhteydessä. Mitä tarvii laittaa kiinni? Sano vaan, Iina, sä olet jo sen näköinen, että haluat kertoa. Tarvitaan laittaa kiinni ovia ja ikkunoita, jos huomasin, että on tulipalo. Ja jos on mahdollisuus, voisin yrittää sammuttaa itse tulipaloa. Mm. Jos ei ole mahdollisuutta ja huomasin, että se on tosi iso tulipalo, pitää sulkea oven nopeasti, soittaa 112. Joo. Ja sitten jos meillä on sellainen talo, joka palaa, niin minkälaisia siellä täytyy ikkunat ja ovet olla? Niiden pitää olla suljettu. Niin, ovet ja ikkunat pitäisi olla suljettu. Ne pitää sulkea nopeasti ja sitten suljetut ovet estävät sen, että se tulipalo leviää. En tiedä, auttoivatko selitykset, mutta toivottavasti nämä 4 sanaa ja aika monta muuta sanaa ovat nyt selvempiä. Tuleeko jotain kysymyksiä vielä tässä lopuksi? Kommentteja tai kysymyksiä? Mulla on kommentti. Pinar kertoi paloturvallisuudesta ja Suomessa ei ole tosi korkea rakennuksia, taloja. Mm. Mm. Siis se helpottaa pelastaminen. Kyllä, joo. Eli on monta syytä, miksi Suomessa on aika helppo, että on vähän ihmisiä ja talot eivät ole lähellä toisiaan ja sitten on paljon järviä ja talot eivät ole korkeita. Ja, joo, kyllä. Hyvä. Sitten toivotan teille oikein turvallista viikonloppua. Ollaan tarkkoja tulen kanssa. Nyt on syksy. Mä itse tykkäisin aina sytyttää kynttilöitä, mutta täytyy olla varovainen ja tarkkana. Ja ollaan edelleen huolellisia siinä, niin kuin Tii kertoi, että mikrofiini ja sitten kaikki silitysrauta pois seinästä. Ja